Tervetuloa. Meillä on teema terveys ja hyvinvointi tänään. Ja nyt sovittiin Pinarin kanssa, että katsotaan yksi kirjoittamisen tehtävä ja sitten mennään puhumisen tehtäviin. Ja otetaan tästä ensin tämä numero 2. Ja kun on terveys ja hyvinvointi, niin joskus voi olla, jos on töissä tai koulussa, niin täytyy lähettää työpaikalle viesti. Ja tässä on nyt sellainen tilanne, että sun työkaveri on pitkällä sairaslomalla. Hän on sairastunut ja hän on pitkällä sairaslomalla. Ja nyt sä haluat lähettää ehkä tekstiviesti. Haluat lähettää tekstiviestin sun työkaverille. Ja täällä on nyt 4 palloa, mistä sun pitäisi kertoa. Mä kirjoitan, sun ei nyt tarvitse itse kirjoittaa sitä, mutta mä kirjoitan sulle tämän viestin, että sun täytyy nyt puhua mulle se, että mitä sä kirjoittaisit siihen viestiin. Niin täällä lukee ensin, että kerrot, mistä ja miten kuulit sairauslomasta. Mitä sä kirjoittaisit viestiin? Onko kaveri sairas ja sitä minä kysyn hänellä vai minä sairas? Ja sitä? Joo, hän on sairas ja hän on tosi pitkä aika on hänellä sairaslomaa. Joo. Esimerkiksi terve. Mitä kuuluu? Minä kuulin työkaverilta. Sinä olet sairas ja yksi kuukausi tai 2 viikkoa sairaslomalla sinä olet. Sitten... Joo, ja... Onko minä kysyn vielä hänelle, onko kaikki hyvin tai... Joo, ootas. Sä sanoit jo tosi hyvin tässä, että sä aloitit tämän viestin sanalla terve. Se voi olla terve tai se voi olla hei. Ja sitten hyvä aloitus myös, mitä kuuluu. Ja sä kerroit mistä ja miten sä kuulit sairauslomalta. Eli mä kuulin työkaverilta, että sä olet kuukauden sairauslomalla. Niin nyt sä voisit jatkaa tätä vielä. Sä voit kysyä, että mitä tapahtui? Joo. Mitä tapahtui sinulle? Minä kuulin, sinä olet, sinä kaatunut. Esimerkiksi hänen jalka murtunut. Ja sitten sinä olet kaatunut. Onko... nyt parampi jalka vai parampi jaloilla vai jalka? Joo. Onko se nyt parempi tai sitten sä voit sanoa tässä myöskin, että onko jalka nyt parempi? Joo. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Sitten mitä voin auttaa sinulle, jos tarvii marketissa joku ruoka ostoksilla, minä autan sinulle. Tai minä vien sinulle ruokat. Tuoda sulle ruokaa. Joo. Jos tarvii käydä kaupassa, mä voin auttaa sinua ja tuoda sulle ruokaa. Joo, kyllä. Ja siinä oikeastaan, koska sä nyt kerrot, miten sä voit auttaa häntä niin kuin kotona, mutta sitten tässä on vielä, sun pitäisi keksiä jotakin sellaista, olisiko sulla joku idea, mitä sä voisit, onko hänelle? Miten on sinulla jäisi työssä joku työ, minä jatketaan sinun töihin? Ei sinun työn. Ja
Joo, työ onko kesken. sulle, joo, ootko kuullut tällaisen kesken? Joo, kyllä. Joo, eli se ei ole valmis. Onko sulla joku työ kesken? Kesken. Mä voisin jatkaa. Joo. Joo, tosi hyvä. Sitten sun pitäisi vielä lopettaa tämä sun viesti. Tarasin pinar. Joo, vaikka näin. Joo, Joo. mutta ehkä tässä lopussa voisi kuitenkin olla joku toivotus, kun sä tiedät, että hänellä on jalka kipeä, niin Ajo, mitä? mikä se on, toivottavaisin, mikä olet parempi vai toivottavasti jo Joo. olet parempi, onko vai sun jalka on parempi, joo, toivottavasti sun Joo. jalka on parempi. Joo, voi sanoa näin. Toivottavasti sun jalka on jo parempi. Hyvä. Joo. Kiitos. Ja sitten toi Ja, terveisin kiitos. Pinar. Joo. Kiitos Pinarille ja Sergei, tervetuloa mukaan. Kiitos, kiitos. Kuuluuko Miltäs? mulle? Joo, kuuluu ihan hyvin. Kerkesitkö katsoa, mitä Pinar kirjoitti viestin, hän, että mä toimin mä olin Pinarin sihteeri nyt ja kirjoitin tämän, niin mitä ajattelet, olisiko, toi on aika pitkä viesti, mutta olisiko ok esimerkiksi tällainen? Haluaisitko sä lisätä tai Oliko poistaa sitä? Jotakin. Joo, sinulle se kysymys. kysymys minulle? Oli. Joo. No, kaikki näyttää hyvältä. En Okei. halua lisätä mitään, Joo, mun mielestä myös se on muuta. hyvä viesti, että jos se on tekstiviesti tai WhatsApp-viesti, niin se on vähän ehkä pitkä. En tiedä, jaksaisinko itse kirjoittaa näin paljon. Ehkä tietokoneella kyllä, mutta nyt on Sergei sun vuoro. Sulla on sama tilanne, mutta voit kuvitella sen uudestaan. Laitetaan Pinarin versio tuolta pois. Eli sun työkaveri on tosi pitkään poissa töistä ja tuossa on muutama tuommoinen idea, mitä sun viesti voisi sisältää. Niin minkälaisen viestin sä kirjoittaisit? Onko se sama aihe? Sama Ehkä aihe, joo. vaikka, Joo. mutta voinko valita, mitä aihe mä haluan kirjoittaa? Jos kerrot meille, mikä aihe on. Tässä nämä on vähän erityyppisiä, että toi, no joo, voit sä ottaa toisenkin. Joo, ota vaan, jos haluat. Kerro, minkä haluaisit. Mikä tämä on nettipalsta? Joo, nettipalsta on niinku Se sellainen. niin kuin nettipalvelu. Niin, tai se on semmoinen, niin kuin, missä on jotakin keskustelua, siellä on dialogia. Eli siellä voi olla, että joku sellainen kysymys, paikka, missä ihmiset voi kysyä ja vastata, niin tämä on vähän, ehkä vähän eri. Se on esimerkiksi joku terveyspalvelun sivu, ja sitten sä haluat kysyä siellä jotakin. Ja sitten tämä viimeinen on, tämä voi olla ihan hyvä kyllä, tämä viimeinen. Valitus. Haluatko ottaa sen? Mikä tämä on? Joo, eli huonoa hoitoa. Se ei ole ihan helppo, mutta se on kyllä ihan hyvä tehtävä. No tässä mä valitan lääkärille, että mun sukulaiseni ei saanut hyvää hoitaa. Joo. Ja nyt sun pitää päättää se kanava, että kirjoitat sä sähköpostia vai millä tavalla sä kontaktoit. No, ensimmäinen mä voin aloittaa, että terve. Mun nimi on Sergei ja
tämän tällä, koska ajattelen, että mun vaimo, mun vaimo on saanut, ei loistava hoita sun sairaalassa. Ei kovin hyvä hoita sun sairaalassa. Joo. Hän oli sairaalassa. Hän oli sairaalassa viime kuussa. Ja se kesti noin 2 viikkoa sairaalassa. Ja hänelle hän oli kirurginen osastolla. Ja kaikki meni melko hyvin. Hän sai mikä voi olla hyvä sana. Eli no ei hyvä, mutta hän sai hyvä hoitaa lääkäriltä, mutta hän on vegaaninen ja hän ei voi saada vegaanista ruokaa sairaalan ravintolassa. Se aiheutti kovasti hänen palautus, mikä tämä on, palautus, eli niin kuin rehabilitation englanniksi. It affected a lot her getting better. Olisiko se niin kuin palautumiseen tai parantumiseen? Parantumiseen, joo, se on hyvä aika. Koska tarvitsin tuoda oikea ruoka hänelle joka päivä. Olisiko se mahdollista, että sun ravintolassa voi tarjoa vegaaniruokaa? Joo. No sitten ajattelen, että se on näin. Terveisin Sergei. Joo, okei. Okay. Koska mä en tarvitse mitään vastauksen. Joo. Se on vain mun palautus. Joo. Kyllä. Eli sä ajattelet, että sun vaimo ei, laitetaan niin päin, että ei saanut kovin hyvää hoitoa teidän sairaalassa. Tai ehkä se, kun sä kerrot sitten tuolla myöhemmin, että se hoito oli ihan hyvää, että niin kun mulla olisi ehkä parannusehdotus tai korjausehdotus teidän palveluun, voisi olla ehkä parempi. Koska minulla olisi parannusehdotus sairaalanne palveluun. Koska, ja laitetaan vielä tuossa ehkä, kun tämä on nyt sähköposti ja tämä on virallinen viesti, niin mä kirjoittasin sekä etunimen että sukunimen ja kirjoittasin sen siinä järjestyksessä, että etunimi, sukunimi, koska ei ole tosiaan tuttu henkilö. Ja hän oli sairaalassa viime kuussa ja sairaalassa oloaika kesti noin 2 viikkoa.
aika kamalaa, jos on oikeasti vegaani ja sitten on niin kuin 2 viikkoa ei saa sitä ruokaa. Sairaalassa oloaika kesti noin 2 viikkoa. Hän oli kirurgisella osastolla ja kaikki meni melko hyvin ja hän sai hyvää hoitoa. Joo. Okei, sitten tästä eteenpäin. Ja sitten tuossa mä vaihtaisin verbiä, eli se aiheutti kovasti parantumiseen, niin vaikutti. Joo, vaikutti. Joo, koska se aiheutti niin kun vaikka vatsakipuja, se aiheutti huonoa oloa tai jotakin, mutta mihin se vaikuttaa, se on niin kun effect. Joo. Vaikutti kovasti parantumiseen tai paranemiseen, koska joo, mun ei täytyy... Koskaan, ei koskaan ymmärtää mitään eri. Joo, mutta joo, vaikuttajia aiheuttaa. Joo, me voidaan katsoa vielä pari esimerkkiä niistä. Se on, ne on aika hyvät verbit molemmat. Joo. Ja täytyy tuoda oikeaa ruokaa hänelle. Olisiko mahdollista, että teidän ravintolassa... Tässä on nyt, ootko kuullut tällaisen sanamuodon? Tarjottaisiin vegaaniruokaa. Joo. Joo, se, on, se sopisi tähän ihan hyvin. Olisiko mahdollista, että teidän ravintola tarjoaisi vegaaniruokaa? Olisi sitten niin kuin ehkä helpompi lause. Mutta tämä on niin tavallinen, että kannattaa käyttää sitä. Mentäisiin, tultaisiin, tarjottaisiin. Would like to do something. Se on ihan hyvä fraasina. Mutta otetaan pari pientä esimerkkiä. Mä laitan tämän meidän tehtävän täältä jo pois, niin voitte vähän tarkastella seuraavaa, mitä me tehdään hetken kuluttua. Mä laitan tänne, ei oteta sanastoa, vaan otetaan näitä reagointeja. Mutta kun tuossa sulla oli toi vaikuttaa, niin mun mielestä ja aiheuttaa. Tervetuloa Katja mukaan myöskin. Kiitos. Ja sano, jos haluat puhua. Vaikuttaa, mihin sillä on erilainen merkitys kuin vaikuttaa miltä? Ja aiheuttaa olisi mitä? Ja nyt tehdään pari esimerkkilausetta näistä kaikista. Mä kysyn vaikka, että no otetaan täältä joku lääke. Olisiko täällä joku, vaikka vitamiini. Mitä vitamiini aiheuttaa? Nyt ihan kuka vaan voi sanoa, Pinar tai Sergei tai Katja. Mitä vitamiinit aiheuttaa? Vitamiini aiheuttaa hyvä olo. Okei. Ehkä, joo. Tai mikä tämä on, se on se immunity? Se olisi hyvä, joo. Se sopii tähän. C-vitamiini vaikuttaa immuniteettiin. On se sama sana. Joo. Eli vastustuskyky sanakirjassa. Joo, kyllä. Immuniteettiin tai vastustuskyky, molemmat sopii ihan hyvin. Ja sitten vaikka, jos on joku lakimuutos, vaikka tulee, no nyt kun esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelut Suomessa muuttu, niin mihinkäs sote-uudistus tai mitä sote-uudistus aiheuttaa? En tiedä, osaisinko itsekään vastata, mutta jos tiedätte, mitä se aiheuttaa, niin... No se aiheuttaa, missä joku tarvitsee mene, missä sairaalassa on. Joo. Eli mihin sairaaleihin, sairaalaan. Joo. Kirjoitan vaikka näin, että se sote-uudistus aiheuttaa muutoksia siihen, mihin sairaalaan henkilö menee. Joo, esimerkiksi
Mitäs me vielä keksittäisiin? Vaikka mitäs korona aiheuttaa? Mitä se tekee, mitä se aiheuttaa? Matkustamista. Eli korona-aiheita, mihin menee, mihin voin matkustaa. Okei. Sitten sun täytyy sanoa, että korona aiheuttaa rajoituksia. Rajoituksia. Joo. Se aiheuttaa rajoituksia, limitations. Se on niin kuin mitä se konkreettisesti tekee. Joo. Nyt Pinar ja Katja voitte kuumeisesti miettiä myös esimerkkejä. Voi kirjoittaa myös chattiin tai sitten sanoa, jos tulee vielä. Vielä otetaan ainakin yksi aiheuttaa lause. Mitä vaikka? Jos sä juot hirveän paljon vettä päivän aikana, monta pulloa, 5 litraa vettä, mitä se aiheuttaa? Saat Sergei sanoa kyllä sinäkin. Sergei on kohtelias ja odottaa, että Pinar tai Katja sanoo. Saa sanoa, jos tulee mieleen. Ja esimerkiksi korona aiheuttaa. Olen yksin kotona, ei ole kaverin kanssa aina kotona. Hyvä. Vähän tylsä. Korona aiheuttaa yksinäisyyttä. Kyllä. Luulin, että liainen vedenjuoni aiheuttaa ihon kunto. Eli ihan kunto, eli ihon olo. Mä kirjoittasin sen tänne silloin, että liiallinen vedenjuonti vaikuttaa ihon kuntoon. Tässä sun täytyisi nyt, mitä se niin kun aiheuttaa konkreettisesti, niin se aiheuttaa muutoksia ihon kuntoon tai se aiheuttaa, tuleeko ihosta hyvä vai huono? No, mikä sitten siellä voi olla esimerkki? No, jos mä juon liian paljon vettä, niin mulle tulee ainakin pissahätä. Mm-hmm. Mä voisin kirjoittaa tähän, että liiallinen vedenjuonti aiheuttaa pissahädän. En tiedä, aiheuttaako se muuta, mutta ehkä sit, jos sä juot paljon vettä, niin totta kai iho on parempi, mutta et, niinku, se varmaan on sitten, mä ajattelen, että se olisi sitten se, niinku, se effects. Ja no, tämä on niinku, joo, ja tämä, että miksi tämä aiheuttaa, niin tämä on vähän konkreettisempi. Tämä on niinku konkreettinen sana, ja siinä on aina se niinku tulos. Joku result on siellä niinku ihan konkreettinen, yksinäisyys tai pissahätä tai sitten, että se henkilö menee konkreettisesti sairaalle. Mä ymmärrän tosi hyvin, että nämä sanat on niinku vaikea erottaa toisistaan. Et sen takia melkein niinku kun testaa niitä ja kokeilee erilaisia lauseita. No, sitten aiheuttaa englanniksi lead to tai cause. Ja sitten vaikuttaa, se on niin kuin effect. Effect. Joo, se toimii. Ehkä. Joo, jos se auttaa, niin sitten kannattaa yrittää sitä kautta. No, joo. No, yritän käydä niitä sitten joka päivä. Joo. Entäs sitten, jos meillä on täällä tämä kaksi vaikuttaa sanaa, niin nyt meillä on jo kaksi esimerkki lausetta. Täällä C-vitamiini vaikuttaa immuniteettiin tai vastustus
mitä mä oon kirjoittanut. Mä oon varmaan liian väsynyt, mä kirjoitin väärin. Vastustuskyky ja sit liiallinen vedenjuonti vaikuttaa ihon kuntoon. No, mitäs vaikka, jos sä katselet, olet liian paljon internetissä joka päivä, mihin se vaikuttaa? Ehkä silmät vähän huonosti oli. Joo. Minun lapsini esimerkiksi. Joo. Vaikuttaa näköön, miten hyvin sinä näet. Ja sitten täällä, mitä se, niin kuin, jos meillä on sama, niin keksisittekö, mitä voisi laittaa tänne, että liiallinen tai internetin katsominen aiheuttaa. Mitä se aiheuttaa? Nyt joku konkreettinen sairaus. Okay. Onko niske kipeä? Yeah. Jos... Niskakipua voi olla sokeutta lopulta. Toivottavasti ei. Ja sitten ehkä, onko sana unettomuus tuttu? Ei saa unta, ei voi nukkua hyvin. Et siellä, niinku, sitten on taas joku result, on joku tulos siellä. Se aiheuttaa niskakipua, ehkä pahimmassa tapauksessa sokeutta, unettomuutta, mutta se vaikuttaa vähän niin kuin general level, se on niin kuin yleisellä tasolla vaikuttaa siihen, miten sinä näet. Hyvä. Ja sitten vielä otetaan täällä toi vaikuttaa miltä, niin miltäs ilma vaikuttaa tänään? Onko aurinkoinen? Kylmältä. Mm. Joo, joo, se on se niin kuin, niin kannaksi se on niin kuin seems. Joo, tämä on helpompi erottaa. Mm. Ilma vaikuttaa tänään kylmältä. Tai miltä joku persona, miltä Pinar vaikuttaa tänään? Onko aktiivinen vai väsynyt? Nyt oikeastaan Katja tai Sergei tai minä voidaan sanoa. Itse ei tavallisesti kommentoi itseään. No, minä vaikuttaa tänään vähän laiskuri. Ahaa, okei. Okay. Mutta sitten mun pitää sanoa. Joo. Ja. Vaikuttaa tänään vähän laiskalta. Ehkä olisi luonnollisempi. Joo. Joo. Sitten ehkä jos sä itse sanot, niin sun pitäisi melkein sanoa, että mä tunnen itseni vähän laiskaksi. Tai väsyneeksi. Mutta mä voin sanoa, että no niin, nyt tänään Sergei vaikuttaa vähän laiskalta. Nyt kun on perjantai-ilta ja sitten mä katson, mulla on tuolla sänky, niin se sänky houkuttelee minua sinne nukkumaan ehkä aikaisin, niin miltä mun sänky vaikuttaa? Nukuttaa. Onko nukuttaa? Nukuttavalta. No joo, ehkä. Ehkä, joo. Se on ihan hyvä. Mä haluaisin semmoisen sanan, se olisi englanniksi attract tai attractive, mutta miten se olisi niin kuin suomeksi, että se niin kuin kutsuu minua, se sanoo minulle, että tule tänne. Yeah, attract me charming. Thank you. Vaikuttaa. Tietääks joku? Yeah, that she keep holding really jätä. Ho. Musa baba demek mi sen diyeceksin ki houkutteleva. Ya gidelim. Houkutteleva. Joo. Se on houkutteleva. Eli
mun sänky vaikuttaa houkuttelevalta, se houkuttelee minua, niin se on ehkä semmoinen, joku paikka näyttää ihanalta, se vaikuttaa ihanalta, houkuttelevalta, hyvältä. Mun mielestä hyvä sana ottaa käyttöön, jos, mutta se on helpompi kuin sitten nämä, mitä me tässä aikaisemmin harjoiteltiin. Joo, hyvä. Mutta sitten mä ajattelin, ei oteta mitään vaikeaa tänään sen takia, että on perjantai ja kaikilla on varmaan työ- tai kouluviikko takana. Tai sitten lasten kanssa on ollut pitkä viikko ja nyt on lepo tulossa, niin otetaan ihan tällaisia reaktioita. Mä kysyn teiltä muutamia, tai niin kun reagoin jollakin tavalla, niin sitten teidän täytyy reagoida takaisin. Sergeiltä mä kysyn, että Sergei, mikä fiilis sulla nyt on tänään? No, yleensä kaikki on ok, eli normaalisti. Mutta melko paljon tehtäviä töissä on ollut tänään. Ja nyt tunnen itseni vähän väsyneeksi. Mikä siihen auttaa? Mitä sä teet, kun sä tunnet itsesi väsyneeksi? No, mä pelin videopelit, eli PlayStation-peliä. Ja sitten kävelen koirani kanssa ulkona. Ja no, vähän urheilua vähän perjantaina. Ja sitten huomenna käyn myös kuntosalissa. No, se on näin. Joo, ihan jotain muuta kuin aivotyötä. Se on hyvä ja tärkeä. Nyt Sergei, valitse täältä joku. Ei ole pakko olla edes täältä, se voi olla joku muukin. Ja Pinar, kun Sergei sanoo jotakin sulle, niin sun pitäisi reagoida siihen. Milloin ja mikä sua naurattaa? Pystyykö Pinar puhumaan? Joo. Katson elokuvia, komedia, komikkia. Sen jälkeen naurattiin. Ja joskus joku kaatui lattian ja sitten joskus tulee ja nauran hauska. Sitten joskus kaverin kanssa puhumaan ja sitten viitsi ja nauran. Nauran vitseille. Joo. Toi, mitä Pinar sanoi, että jos joku esimerkiksi kaatuu tai sattuu jotakin kotona, joka se on samaan aikaan vähän hassua ja samaan aikaan se on semmoinen, niin kuin, että ei ollut tarkoitus, niin sitä puhutaan, että se on tilannehuumoria. Ne on niin kuin koomisia tilanteita, kun sä teet jotakin, joku putoaa lattialle tai jotakin tapahtuu. Tilannehuumori. Nyt Pinar, sun pitäisi valita sieltä joku ja sitten Sergein pitäisi reagoida. Ja Katja sanoi, jos sä haluat tulla mukaan.
Joo, minä kysyn ehkä itkette. Milloin ja mikä sua itkette? Se on mies, mutta hän on mies. Ehkä tai mikä sua ärsytte, mikä sua ottaa päähän? Joo, toinen kysymys. Mikä sua ärsytte? Joo. Ja milloin ja mikä sua ärsytte? Hmm. Joo, joo. Joo, okay. Eli Sergeille kysymys. Aha, ei Katjalla. Joo, mä luulen, okay, että Katjalla on ehkä lapset no, siellä. Joo, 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 niin mä arvelen. Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. No, mä olen itkenut viime kerta lapsuudessa, en muista milla ja mikä oli syy, en muista ennen. Mutta jos mä tunnen ärsyttävä, se voi olla siksi mun työ ei valmis. Esimerkiksi, ja mulla on paljon palaverissa päivässä. Mm. Se voi vähän ärsyttää, koska siellä on niin paljon tehtäviä, mutta aika on niin lyhyt, että en voi valmis kaikki yhtenä päivänä. Ja sitten tarvitsee siirto niin seuraavaksi päiväksi. Ja se ärsyttää, kun mun kalenteri ei mene tyhjäksi. Mua ärsyttää. Kun mun kalenteri ei tyhjene. Ei tyhjene, joo. Nyt on. Tänään on vaikea kirjoittaa, mä teen paljon virheitä. Joo, hei, tää on tosi hyvä. Kiitos näistä kysymyksistä. Ja nyt kun kysyitte ja valitsitte näitä, niin huomatkaa, on näitä tällaisia verbejä, että mua ärsyttää, mua itkettää, mua naurattaa, mua surettaa. Jos siellä on tällainen täällä lopussa, niin silloin siinä on niin kuin minua tai mua. Mua ärsyttää, mua hävettää, jännittää, naurattaa, pelottaa. Se rakenne ja se koko lauserakenne on vähän erilainen. On ehkä tuttu, mutta huomasin tuossa, että se lause ei ole ehkä ihan luonnollinen. Täytyy vähän ajatella sitä, että miten se syntyy. Hyvä. Pinar, miten reagoit? Mä sanon sulle nyt jotakin, niin reagoi siihen, mitä mä sanon. Pinar, hammasta särkee ihan kamalasti. Ai, ai, hammas on kipeä. Mitä sanot minulle? Ai, ai, mun hammasta särkee. Se on tosi kipeä. Ehkä voi ottaa broona, särkykipiä, onko? Joo, ottaa broona. Mm-hmm. Sanotko muuta? Ehkä tässä, mä luulen, että Pinarilla on myös siellä vähän vaikea pitää mikrofonia auki, niin joo, ehkä ota puranaa, tai sitten jos mulla on hammas oikeasti tosi kipeä, niin ehkä sä voit sanoa, että pitäisikö. Joo, sano.
pitäisikö hammaslääkärillä mennä hammaslääkäriin? Joo, pitäisikö sun mennä hammaslääkärille? Voisi olla ehkä ihan hyvä. Joo, kiitos. Yksi vielä Sergeille. Sergei, mä olen raskaana. Aha, onneksi. Se on niin hyvä uutisia. Mikä viikon se nyt? Eli kuinka se kestää jo? Kuinka paljon? No, lasketaan viikoksi. Eikä mikä viikko? Joo. Millä viikolla se olet nyt? Joo, sä olet nyt. Joo. Mutta hyvä uutisi. Joo, onneksi olkoon. En tiedä, onko se hyvä. Mä olen 53 vuotta. Ehkä ei. Joo, mutta kyllä. Onneksi olkoon, se on niin hyvä uutinen, se on tosi hyvä uutinen. Ja sitten millä viikolla sä olet nyt, tai pitkä versio, kuinka monennella viikolla, mutta mä suosittelen ehkä tuota lyhyttä versiota. Joo, hyvä. Otetaan vielä yhdet pienet tehtävät. Täällä on neuvonta-asioita. Eli minkälaisia neuvoja antaisitte ystävälle? Nyt voitte katsoa tässä, mä laitan tuon pikkusen isommalle, niin ei näy kunnolla. Voit valita täältä jonkun, mihin mitä sä haluaisit neuvoa. Eli siellä voi olla joku kaveri, joka on ihan hirveän väsynyt, hän haluaisi nukkua, kun opettaja puhuu. Mitä sä neuvot? Mikä on sun resepti tähän tilanteeseen? Tai sun ystävä itkee kauheasti. Minkälaisia ohjeita, neuvoja sä annat? Pomo ärsyttää, huimaa, päätä särkee. On joku muu ongelma täällä. Niin. Kuka aloittaa? Pystytkö? Joo, tai haluatko hetken aikaa miettiä, minkä valitset? No mä voin yrittää. Joo, neuvoa. Minkä sä otat? Hän tylsistyy työpaikalla. Joo. Mm-hmm. Hyvä. Sä voit puhua vaikka mulle. Mm-hmm. No joo, no jos sä ei pitää sun työpaikasta, ei enää. Voit tarkistaa, mitä tapahtuu ympärillä, mikä ovat avaimet työpaikat sun kaupungissa. Ja sitten haastatellussa pari kertaa. Vain tarkista, jos sä oikeasti haluaa uuden työpaikan. Se ei pakollinen, että sä vaihtaa työpaikan nyt, mutta vain tarkista. Yrittää käydä. Ja yrittää saada uuden työpaikan. Se on niin kuin motivaatio, että sun, mikä tämä on skills? Taitoja. Mm. Että sun taito on vielä arvio, eli valuable arvio. Aha, joo. Ja arvokas. Ja siellä on paljon muu firmat, josta voi löydä uuden työn. Joo, mä sanoisin ehkä siinä, että kun sä niinku hait sitä, että sun taidot on, niinku kompetenssi on validi, niin se voisi olla, että sun taidot ovat vielä
ajan tasalla, että niin kuin kokeilla ja vähän testata sitä ja katsoa, että mitä muut firmat ajattelee, että olisiko sun taidoilla käyttöä, ovatko ne ajan tasalla. Joo, joo. Ihan hirveän hyvä ohje, jos nyt jollakin, joka katsoo videoa, on tämä tilanne, niin mä voisin kokeilla juuri tehdä tällä tavalla, jos olisi sama tilanne. Hyvä, kiitos. Ja Pinarille vielä yksi samanlainen. Löysitkö täältä jonkun, mihin haluaisit antaa? Joo, ehkä hän on menossa leikkauksen viimeinen. Joo, joo. Mm. Kyllä. Joo, ehkä joo, minä sanon kaverille, kaveri vähän pelottaa, esimerkiksi ele pelotta. Kaikki on kunnossa. Se on, ei ole iso leikkaussairaus tai joo. Se ei ole iso joo, leikkaus. Me löysimme hyvän lääkäri. Eli panikkia. Ole hyvä rauhassa. Minä odotan oven takana. Mä pidän sua kädestäkin. Joo. Mä odotan oven takana. Kyllä, hyvä. Joo, älä pelä. Tai miksi se on nimi odotushuoneessa? Onko joo, se on Suomessa? Mikä se on? Joo, se on ihan oikea odotushuoneessa. Joo. Mä odotan oven takana tai mä odotan odotushuoneessa. Joo. Hyvä. Heti rauhoituimme. Hyvä. Kiitoksia. Tämä riittää tänään. Kiitos, kun jaksoitte vielä perjantai-iltana työviikon jälkeen tulla mukaan. Ja me katsottiin vähän tekstiviestejä ja vähän muitakin viestejä ja sitten muutamia reaktiotehtäviä. Hyvä, kiitos. Mä katson, jos mulla on aikaa ensi viikolla ottaa jo torstaina. Toivoisin, että pääsisin normaaliin rytmiin. Mutta hyvää viikonloppua teille ja nyt rentoudus. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitos hei samoin. Hei. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Kiitos samoin. Kiitos. Hei hei. Hei hei.